Verotin hyvä, että saatiin nää. Yeah. Mihin me sit oikein mennään? Mennään siihen, mihin mä sanoin. Mä oon ollut siellä monta kertaa, se on hyvä paikka. Annas toinen. Turha mulle on vittuilla. Mm. No jos joku tulee vittua, niin tulee kysyä mua. Mm. Mun nimi on Joni. Mä vastaan jokaiselle vittu. Mm. Vittu, mulla on poweri. Mulle ei tulla vittuilla. Ei. Okei. Vastaan jokaiselle. Aina sanonut, että hyvä jätkä. Mutta asia on meidän jälkeen. Muista. Koit nyt vähän piristyä, hei. Kytä tulee olet sä et nouse. Joku nuori. Joku nuori. Joo, katso.
Ei, täällä olisi nyt yksi poika, kun tulisi meille. Henkilö on alaikäinen vielä nuorisoasemassa. No, muuta mennä sinne. Kun siihen voi mennä. Ei vielä. Joo, eiköhän tää poika olisi siinä kunnossa, että vois viedä kotia. Vai mitä? Tämä on tietysti vähän outo tilanne teille kaikille nyt. Kertoisitko sä aluksi nyt vähän, että mitä sä oot juonut? No kaljalta poika ainakin haisee. Joo. Onkos poika juopotellut näin ennenkin? No ei kai. No ei kai! Voihan se olla, että tää on ollut ihan tämmönen harmiton kokeilu vaan. Onks teillä kotona kaikki hyvin? Kyllä meillä on kaikki hyvin! Turha se on meidän päälle mitä syytöksiä heitellä. Ei tässä nyt yritetä ketään sen paremmin syyttää, että yritetään vaan selvittää tätä tilannetta. Puhutteko te kotona yleensä asioista yhdessä? Kyllä kuule puhutaan, mutta sen mä vaan sanon, että se johtuu sen niistä kahdesta kaverista. Jaa. No, onko sulla Joni jotain sanottavaa tästä illasta? Eiköhän nyt ole parasta, että me lähdetään kotiin. Selvä. Toivotaan nyt, että ei tarvitse tulla uudestaan tänne enää. Meihin voitte ottaa yhteyttä sitten, jos tulee jotakin ongelmia näkeenpäin vielä. Kiitos. Yksi ajan näkemiin. Mitäs siitä saa? Näkemiin. Hyvä jatkoa, että aika pärjätä, mutta siitä takaisin.